Elik, tervehdys kaikille. Tämä tulevaisuuden katsaus niin pohjautuu aika pitkälle tästä, mitä me puhuttiin tässä työpajassa 5C, eli työpajan valtakunnallisesta tasa-arvotyöstrategiasta. Ja siellähän meillä oli tuossa tuo alareunan teksti, että työpajassa jatketaan tasa-arvoyhteistyöstrategian työstöä. Ja pieni muistutus siitä, että tämä ei ole tosissaan niin kuin lyhyen ajan prosessi tähänkään saakka. Eli naisresurssikeskukset 1200 tosissaan kuin 2000-luvulla menee kohta. Hidasta on tämä tasa-arvon edistys. Mutta tosissaan, niin kuin haluan keskustella tosissaan siitä, oli noin 20 resurssikeskusta tuossa 2000-luvulla ja tasa-arvon maakunnissa, että siellä on erityiskysymyksiä, jotka pitäisi kiinnittää huomiota, ne ei tässä tasa-arvon politiikassa näy. Ja ruvettiin kehittämään tämmöistä käsitettä ja toimintatapaa, kun sukupuolitietoinen aluekehittäminen ja sitten myöskin niin kuin näiden alueellisten toimijoiden tukeminen ja poikkisektoraalinen yhteistyö nousi hyvin voimakkaaksi siinä toimintamallissa. Ja ne, jotka tietää, niin resurssikeskusten ministeriön lähtöiselle rahoitukselle sitten kävi kehnosti, ja näin ollen resurssikeskuksella jäljellä enää Vantaan resurssikeskus Pihla, ja siellä on toiminnanjohtaja Johanna Sjöholm vielä pitää tiukasti. Ja lisää keskuksia on kuulemma tulossa. Mutta sitten työtä jatkettiin valtakunnallisen tasa-arvoverkoston tiivoilta. Ja 2010-luvulla ja jatkettiin näitä alueiden erityispiirteiden kartoittamista ja keskustelemista niistä. Ja sitten nousi voimakkaaksi tämä projektityön tulosten elinkaaren pidentäminen. Ja pohitti ratkaisuja siihen, että minkä takia samansisältöisiä projekteja vuosikymmenessä toiseen toteutetaan, mitä siitä voitaisiin tehdä. Ja sitten myöskin tämä, että projektityön tulosten arkistointi jonkin julkisen toimijan haltuun. Ja tässä ollaan itse pitkään yhteistyötä tasa-arvotiedon keskuksen kanssa. Ja sitten tämä koko maan kattava yhteistyöverkosto, niin meillä oli vuosittaisia kokoontumisia pitkin poikin Suomea ja lähdettiin just hakemaan sitä niukkenevien resurssien todellisuudessa niin tätä synergian hyödyntämistä ja osaamisen jakamista. Ja pyrittiin näistä pistemäisistä tempauksista tämmöiseen yhteiseen tavoitteisiin ja toimenpiteisiin. Ja sitten tärkeää oli tämä, että kun huomattiin, että tasa-arvon toimintaa ohjaa nämä rahoitusohjelmat ja tasa-arvopolitiikka, niin haluttiin, että niihin pitää päästä vaikuttamaan etukäteen ja vaikuttaa pidempijaksoisiin rahoituksiin ja sitten tätä kentän asiantuntemusta hyödynnetään. Ja alkoi muotoutua tämä ajatus, että me tarvitaan yhteinen strategia, me tarvitaan toimintaohjelma, me tarvitaan semmoinen yhteinen suunta, ettei kaikki häiri ihan omiansa ja tee samoja asioita sitten perätysten. Ja sitten siinä nyt, että mitä kaikkia vaiheita siinä tarvitaan ja oikeastaan niin ollaan sitten tällä tiellä. Meidän tämä ryhmä keskusteli, paneeli antoi hyvää alustusta siihen ja ryhmä jatkoi sitä keskustelua ja todettiin se, että tätä sote- ja maakuntauudistusta ei voi ohittaa, että sille meidän täytyy tehdä välittömästi jotakin ja siihen strategia ei ehdi vaikuttamaan nyt. Ja sitten toisaalta nämä tasa-arvopäivät, niiden tämä päivien kehittäminen, ja tämä suunnitteluprosessi ja tämä laaja yhteistyöverkosto, että sitä kannattaa hyödyntää ja se kannattaa ottaa näiden väijien kehittämisen osaksi strategiaan. Mutta sitten, että meillä on välineitä, toimijoita, osaamista ja niitä täytyisi koordinoida ja rakentaa tosissaan yhteiset tavoitteet ja sitten saada siihen toimintaan myöskin resursseja. Todettiin se, että strategian aikajänne tulee olla riittävän pitkä ja sitä strategiaa toteuttamiseksi voidaan tehdä sitten ja kannattaa tehdä toteuttamissuunnitelmia, joilla voidaan sitten reagoida nopeisiin muutoksiin. Ja tavallaan niin kuin meidän pitäisi pystyä
nämä yleiset teemat ja yhteiset tavoitteet määrittelemään. Pitää huoli siitä kuitenkin, että se on moniäänistä ja poikkisektoraalista, millä on kysymyksiä, joihin pitää saada ratkaisuja keskustelemalla ja sopimalla asioita. Et ihan lähtökohtaisesti se, että mitä me tarkoitetaan tasa-arvolla, niin se olisi ihan hyvä kysästä ja keskustella. Ja sitten tosissaan resurssit, tavoitteet, vastuut ja sitoutuminen. Ja sitten ihan konkretia, mitä me haluttaisiin esittää ja missä toivotaan keskustelua, että tasa-arvopäivät 2017, niin esitetään, että siellä otettaisiin ohjelmaan strategian tavoitekeskustelu. Eli ruvettaisiin pähkäämään sitä, että mitkä siinä pitäisi olla ne yhteiset tavoitteet ja semmoisia, minkä eri toimijat vois sitoutua, mutta kuitenkin ne toimijat vois säilyttää myöskin näitä omia tavoitteitansa ja intressejänsä siinä omassa toiminnassa. Se on yhteiset tiedettäisiin vähän, että mihin suuntaan ollaan menossa ja millä tavalla. Ja sitten tämä tasa-arvotyön päämäärä, että mihin me katsotaan, mikä kuva siellä on, minne me katsotaan. Ja sitten tämä välittömästi meidän täytyy tarttua tähän sote-suvaukseen ja käsitellä sitä esimerkiksi Innokylässä yhteisesti. Tämä on nyt tämä uudistuksen lainsäädäntöosuuden lausuntoaika on umpeutumassa tämän kuun lopussa, eli alkaa olla hoppu. Eli alkaa tyhjentämään kalentereitanne. Ja sitten just, että ketkä haluaa antaa... 7.11. se määrä. 7.11. No niin, saatiin viikko vielä lisää aikaa. Eli sitten 8.11. voi alkaa se syyskoma. Ja sitten, ketkä antaa lausunnon ja onko siinä koordinointitarpeen. Niin ketkä tästä toimijakentästä haluaa lähteä antamaan lausuntoa ja kenenkä pitää antaa. Ja sitten että tätä strategiaa voisi lähteä jatkotyöstämään työryhmissä ja valmistella esimerkiksi asteittain tasa-arvopäiville ensi vuonna. Me voitaisiin rakentaa tavoitteet työlle ja sitten miettiä näitä vetovastuita, ketkä lähtee tätä vetämään. Ja sitten toimijoiden, muistetaan se, että toimijoiden aktiivisuudella on vaikutusta. Eli koska nyt on isot uudistusprosessit menossa, niin joka ikinen voisi omien kanaviensa kautta niin lähteä painostamaan ja huomauttamaan tästä tasa-arvon yhdenvertaisuuden huomioimisesta näissä uudistuspaineissa. Ja olen itse kokenut sen, että hyvä avaus eri tilanteisiin on esimerkiksi lukea ja muistuttaa tasa-arvolain näistä velvoittavista pykälistä näitä uudistusprosessien vetäjiä. Ja sitten vetovastuita esimerkiksi. Mä vedän TASUVA-projektia, eli tasa-arvon aluekehityksen projektia, niin me otetaan nyt vetovastuutusta maakuntauudistuksen selvittämisestä. Eli otetaan verkostossa yhteyttä, selvitetään, ketkä haluaa siinä olla lausumassa, ja sitten me ollaan jo avattu niin kuin keskusteluyhteys tuonne muutosprosessia vetäviin tahoihin. Ja jatketaan niiden kanssa sitten miettimistä, että mihin voidaan mennä mukaan. Ja kerätään siihen sitten asiantuntija- ja toimijaverkostoa mukaan. Sitten tasa-arvotiedonkeskus Minna, niin olemassa olevien työkalujen käyttöönotto ja kehittäminen. Ja tosissaan nyt ajankohtaisesti toi tässä uudistusprosessissa ja tulevissa vaaleissa, niin tämä valtajirtaistaminen kunnissa ja maakunnissa. Ja sitten esimerkiksi tuon verkostokirjeen hyödyntäminen niin kuin siinä, että tiedotetaan, missä vaiheessa prosessit on menossa, nämä meidän omat strategiaprosessit. Mutta sitten muita, että meidän täytyy nyt selvittää sitten esimerkiksi resurssien kartoitus, kuka tekee, mitä tekee, milloin tekee, miten tekee, ja miettiä, että onko tähän työhön saatavissa lisäresursseja. Koota niin kuin nykytilan analyysiä, nythän on paljon tutkimusta, mutta ne on hajallaan, eli täytyy koota sen nykytilan analyysiä. Sitten asettaa tavoitteita. Tai tuon tavoiteasettelun keskustelun valmistelu tasa-arvopäiville ja sitten tämä tasa-arvotyön päämääräkeskustelun valmistelua tasa-arvopäiville, onko niihin halukkaita vetovastuuseen ja sitten tähän strategian suunnitteluprosessiin. Mutta
olen puhunut ja keskustelu voi mun puolesta luovuta puheenjohtajalle ja vaikenee. Nyt on sillä viisi, että pallo, eli käytännössä kuutio, on teillä. Eli nyt me voimme tämän loppukeskustelun ajan ensinnäkin kommentoida näitä asioita, joista Leena ja Reetta puhuivat. Sitten te voitte kommentoida kyllä myös aikaisempia puhujia, jos on jokin sellainen asia, jonka nyt haluatte tässä loppukeskustelussa jakaa. Ja näitäkin kannattaa ehkä muotoilla sillä tavalla, että me yritetään nyt katsoa tulevaisuuteen ja katsoa eteenpäin ja tämä, että mitä nyt tarvitsisi tehdä ja kenen, niin se on vähän niin kuin tämä pääkysymys tässä. Oliko siellä ensimmäinen kysymys? Ole hyvä. Kiitos, eli Juha ja Reetta Lattilan siellä ryhtä. Semmoisen asian ehkä nostaisin esiin tässä kehitystyössä näin päivien liittyen varsinkin. Näitähän vietetään aina päivässä aikaan, jolloin tänne pääsee periaatteessa vaan näihin asioihin jollakin tavalla työtä tekevät, siitä palkkaa nauttivat paikan päälle, tai sitten eläkeläiset, tai sitten me, jotka käytämme tänne lomapäiviämme tai järjestettyjä vapaa-päiviä. Jotenkaan, jos olisi mitenkään mahdollista, että olisi edes semmoista aihepiirin iltatilaisuuksia edes toisena iltana, ja siellä ei tarvitsisi olla mitään mahtavia tarjouluita, että se olisi esteenä tai muita esteellisyyssyitä järjestää. Ja sitten myös edelleen tähän kehittämiseen se, että myös nämä työryhmien eli näiden päivien kehitystyö ja palaverit tapahtuu myös päiväsaikaan, jolloin paikalle pääsee myös nämä edellä mainitut henkilöt vaan. Eli jos me halutaan saada esimerkiksi vaikka lisää miehiä tänne, tämähän on nyt kun katsoo täällä sukupuolijakaumaa niin hyvin toispuolinen, niin täällä on paikalla porrollinen miehiä, joista sitten ehkä puolet saa palkkaa tästä. Jotenka tässäkin olisi sellainen merkittävä kehitystyö, jolla me saataisiin tämä ehkä tasa-arvotyö niin kuin laajemminkin hyväksytyksi ja sitä kautta ehkä resursseja jopa siihen paremmin. Siinä on konkreettisia ihan kellon aikoihin ja päivämääriin liittyviä ehdotuksia. Nyt mä näen kolme puheenvuoroa, 1, 2, 3. Otetaan tässä järjestyksessä. Joo, Marja-Leena Haate, ja olisin jatkanut tähän, mitä hän aloitti myös siitä, että mikä täällä tuli jo aikaisemmin esille, nämä pitkämatkalaiset. Se, että kun me lähdetään, me tehdään toki työksemme, mutta se, että jos joku haluaisi kiinnostuksesta tulla, niin hän joutuu matkustamaan tänne ja maksamaan siitä, myös niitä matkoista, ja mahdollisesti menettämään palkkansa tai muuta vastaavaa. Tai myös, mä mietin nyt sitten tätä kehittämistyötä, että nyt sitten kun tasolla projektilla ottaisiin vetovastuun, niin millä tavalla tämä sitten käytännössä järjestetään, että sitten oikeasti nämäkin ihmiset, jotka on niin sanotusti tuolta maakunnista, pääsevät osalliseksi tähän työhön. Ja sitten kuitenkin, jos projekti päättyy tiettynä ajankohtana, niin miten se vastuu sitten siirtyy? Kuka siitä sitten vastuu? Jos konkreettisia kysymyksiä sitten siellä. Jukka Lantinen, maan nimeltäni. Tässä ehkä Reetalle kysymys tähän. Minna, onko se tietokeskus, jonka nimi oli, niin millä tavalla sinne, kun uutisoidaan, tai nostetaan jotain tasa-arvo uutisoinneista esille, niin mietin, että millä tavalla nämä eri uutisoinnit tulee tunnistetuksi tasa-arvoon liittyviksi teemoiksi. Täytyykö siinä uutisessa sinänsä jo olla puhua, että tämä on tasa-arvoon vai liittyvä, vai tunnistatteko te jonkun niin kuin oman käytäntönne kautta? Ja jos tunnistatte oman käytäntönne kautta, niin onko se millä tavalla näyttäytynyt niin kuin ajattelua vaativana, että tämä nyt on sellainen asia, että tasa-arvon näkökulmasta tämä uutisointi olisi tämän tavan syytä nostaa esille. Tarkoitatko tätä mediaseurantaa? Kyllä. Joo, mediaseuranta meillä toimii niin, Meltwater tuottaa meille semmoisen, mistä mä sanoisin, ei ihan 1000 sanaa, mutta aika pitkä hakulauseke, joka tuottaa meille uutisvirran, jonka perusteella sitten poimitaan ne uutiset, jotka ei liity vaikka johonkin yksittäiseen seksuaalirikokseen, joita tulee esimerkiksi meidän uutisvirtaan paljon, vaan niin kuin jolloin yleisesti jotain yhteiskunnallista
merkittävyyttä, eli ei mitään yksittäisiä rikoksia tai keissejä nosteta esiin. Mutta käsinvoimintana joka aamu arkipäivisin tehdään. Joo, mä olen liittynyt vihreästään, siis mä olisin kysynyt tuosta sote-suvauksesta. Mun mielestä aamupäivällä joku puhuu, että semmoinen dokumentti olisi olemassa, mutta onko joku löytänyt sen tai tietäisi, missä se on? No se oli Juha Rehula, eilen lupasi sen täällä tänä aamuna, että tämmöinen tehdään. Oliko se, että se oli myös tulossa, että se ei ollut tässä lausussa? Ei, okei, siellä on tietoa. Kiitos, loistuva. Olitko se mukana siinä niin kuin lausuttu pyynnön materiaalissa? Joo, tosiaan siis siitä lakipaketista, joka nyt on lausunnolla, joka on siis maakuntauudistuksesta ja soteista ne päälait, mutta ei vielä sitä valinnanvapausasiaa. Niin siitä on olemassa lausuntopyynnöllä oleva teksti ja sen liitteenä on erilaisia vaikutusarviointeja, joista yksi on sukupuolivaikutusten arviointi. Ja se löytyy, jos nyt oikein muistan, niin se sivusto on aluesuunnitus.fi. Muistaakseni, jotta ne kaikki löytyy. Onko se tullut siinä paketissa, mikä lähdettiin kuntiin esimerkiksi? Sivustolta löytyy aina kaikki. Okei, hän jatkaa vielä tästä, eli tuota sit siinä sen jälkeen. Joo. Ihan vaan varmistin sen, että jos se on siellä alueuudistussivulla, niin onko se tullut myös siinä joku materiaalipaketissa, mikä on lähdetty kuntille, kun on pyydetty lausuntoon? Ymmärtääkseni, kun lausuntopyyntö on kokonaisuutena mennyt, että siellä ne vaikutusarvioinnit siellä mukana. Mutta ne ei ole siinä hallituksen esityksen tekstissä itsessään, vaan ne on erillisiä. Ja se on sen verran liittyjä. Hyvä, kiitoksia näistä tiedoista. Sitten Jorva. Sinikka Mustakallio. Joo, työryhmä on tehnyt erittäin hyvää työtä siitä. Kiitos. Ja mä jäin miettimään sitä asiaa, tässä puhuttiin paneelissa, että nyt todella on todella tämä kiireisin asia tähän maakuntauudistukseen vaikuttaminen. Ja mietin, että onko se paras ratkaisu, että se laitetaan yhden projektin vastuulle. Sehän on suuresti poliittista vaikuttamista, mitä Sinikka Mikola myös tuossa korosti. Olisiko se luontevampi koordinaatiovastuutaho, esimerkiksi tasa-arvoasiain neuvottelukunta, joka on parlamentaarinen ja jossa on mukana kaikki puolueet. Että koska tässähän kuitenkin pitäisi saada niin kuin tosi mahdollisimman niin kuin laajalla poliittisella rintamalla sitä vaikuttamista. Ja tätä tässä ehdotan harkittavaksi. Haluaisiko tätä asiaa joku kommentoida? Mä oon Tanja Lopinen, Tane pääsihteeri. Siis jos lausunnosta nyt ihan puhutaan, niin Tanja on antamassa siitä oman lausuntonsa. Meillä on kunta- ja itsehallintotyöryhmä. Ja olisi hankala, että me koordinoitaisiin sitten, koska me koordinoidaan Tanen sisällä sitä omaa lausuntoa, me aika tarpeen. Siis niin kuin hyvä idea muuten, mutta ei ehkä tällä aikataululla, niin eikä se olisi oikein Tanen rooteli. Sitten, että jos halutaan jotenkin yhdistää voimavaroja, niin toki kai mä näkisin, että mitä enemmän niitä lausuntoja tulee, sitä parempi, koska sitten jos 100 toimijaa yhden toimijan sijasta, vaikka siinä kuinka koordinaattisi, niin se on kuitenkin vaikuttavampaa kuin se pelkästään yhden toimijan lausunto. Annolle Hanna sieltä ja tyylistä. Hanna on tämä sosiaali- ja terveysministeriöstä. Tasa-arvoyksiköstä mä eilisessä kokemuspörssi hässäkässä tuli sellaista käytännön konkreettista esitystä, että jos mietitään valtuustoaloitteiden tekemistä kunnissa, niin jotkut saattaisivat hyötyä myös siitä, että jos jollakin on hyvä valtuustoaloite tasa-arvoasioiden edistämisestä omassa kotikunnassaan, niin sen voisi ehkä jakaa jossakin. Ja voisiko esimerkiksi Innokylä olla tällaiselle toiminnalle hyvä paikka, jolloin ei tarvitsisi jokaisen miettiä muotoseikkoja, vaan voitaisiin ottaa tämmöisiä, että voisi hyödyntää sen, että muuttaisi siinä sen toisen kunnan nimen pois ja laittaisi oman kunnan nimen sijaan ja sillä lailla säästyisi vaivaa ja resurssia ja voisi taas siirtyä seuraavaan tasa-arvoaloitteeseen.
että ehdottaisin, että voisiko sinne Innokylään tehdä jonkun tällaisen kunta-aloite pankkiin. Ehdotus, joka koski copy-paste-menetelmän valtavirtaistamista tasa-arvoa, jos haluaa mukaan tätä kommentoida. Reetta voi kommentoida. Joo, mä voin kommentoida sekä tätä että sote-lausuntoprosessia siinä mielessä, että voidaan tehdä molempiin semmoinen alusta sinne Innokylään. Ja tässä sote-asiassa se varmaan toimisi niin, että me laitetaan sinne nyt ne keskeiset taustamateriaalit ja valmistelumateriaalit pohjaksi ja lähdetään vaikka tämän osallistujapostin mukana. Kiire aikataulu siinä mielessä valmisteluissa, että sitä mukaan kun eri toimijoilta niitä lausuntoja valmistuu tai tiedätte, tai ylipäänsä jotain huomioita siitä suvauksesta, niin sinne voisi käydä kommentoimassa ja muut sitten voi muuttaa sitä copy-paste-menetelmää käyttäen ja hyödyntää niitä hyviä ajatuksia. Ja laittakaa meille tiedoksi ne kaikki lausunnot myös, jos ei ne muuta kautta meidän silmiin osu, niin voidaan lisätä ne sitten sinne sivulle. Ja sama tässä, niin ihan hyvin voidaan tehdä se pohja, että se Innokylä oikeastaan kaipaa vaan käyttäjiä ja käyttötarkoituksia, että se taipuu melko moneen. Se vaatii sen, että siellä käydään ja sitä käytetään ja sille löytyy joku oikeasti sellainen konkreettinen, missä sitä työskennettä harjoitetaan. Joo, hyvää keskustelua ja tämmöistä suoran toiminnan suunnittelua, että miten yhdessä saadaan asioita eteenpäin. Tässä Naisjärjestöjen keskusliitto joka tapauksessa syyskokouksessaan tekee 59 jäsenjärjestönsä kanssa tämmöisen kannanoton ja lausunnon näistä asioista, mitä täällä on tänään keskusteltu. Et jokainen omalta osalta, me ainakin tässä. Kiitos. Kiitos. Tähän Hannan esitykseen niin vielä lisäisin kuntalaisaloitteiden lisäksi, niin anteeksi, kuntalaisaloitteen ja kansalaisaloitteen myöskin, että ettei pelkästään kunnanvaltuutetut tekisi. Tämä siksi, että itse olen niin pienenä mainoskokeena tehnyt Suomen kolmanneksi suosituimman kuntalaisaloitteen, johonakin voisi äänestää Vantaalla Tikkurilan maailmalla. Eli tämä voisi huomioida myös siellä Innokylässä. Hyvä, kansalaisaloitteen mukaan. Entä sitten? Paneelikeskustelu aiheesta tarvitaan valtakunnallista tasa-arvoyhteistyön strategiaa ja toisaalta siinä oli esillä myöskin tasa-arvostrategia tai tasa-arvotyöstrategia, niin puhuja lähestyy vähän eri kanteilta asiaan. Siinä kohti ei ehditty kauheasti vielä kansalaiskeskustella, niin että sitäkin sopii mainiosti kommentoida nyt, mitä ajatuksia, mitä teillä heräsi siinä kohden. Tai sitten, jos on jäänyt epäselviä asioita, niin monia puhujia on tässä edelleen paikalla. Ja sitten nyt on tärkeää tunnistaa sellainen, että mikä on se asia, joka jää teitä harmittamaan naulakolla, mikäli te ette saa sitä missä sanottua, että naulakolla, kun te puette, niin te ajattelette, että olisinpa nyt huomannut sanoa vielä tämän asian, miksi ei pitää puheenvuoro. Nyt on elämän tilanne, mitä puheenvuoro ole hyvä. Hei, Kristian Puukko, mä olisin hyvä ja ehkä olisi paljon viitattiin siinä. Ihmisen nimi, mikä tämä tutkimus oli, missä oli niin paljon kaikkia Anna Elomäki. Mä ajattelin, että se jäi mulle jotkut oikein, että voin sanota äänen. Kiitos. Sellaista mielikuvassa on sekä eilen että tänään puhuttu tämän tutkimustiedon käytöstä paremmin osana tasa-arvoa. Onko politiikan linjauksia vai millä tavalla muuten sitten kytkettää tähän voimakkaasti mukaan, niin mä en tiedä, että mun nähdäkseni ainakin moni semmoinen tutkimus, mikä on tämmöistä niin sanottua tasa-arvotutkimusta sen otsakkeen alla niin esitetään, niin on voimakkaan ideologista jo niin lähtökohtaisesti. Ja niin mä ajattelen, että se ei ole ollenkaan yksiselitteistä, että kun piti varata se kiintiö tähän tutkimustiedon käyttöön, että kun tutkimus otetaan huomioon, niin siitä seuraisi jotain tiettyä liittyen tasa-arvopolitiikan linjauksiin. Kiitos. Sitten puhutaan ihan käytettävissä. Entikäänpä nyt sitä nauhakko-näkökulmaa.
mulle itselleni jää vielä esimerkiksi ajattelemaan tuossa Hanna Ohrenhoman aloituksessa sitä, että miksi semmoisessa julkisessa puheessa tai tämmöisessä kansalaiskeskustelussa tavattoman usein tasa-arvo esiintyy vähän semmoisena niin kuin mielipiteenä, joihin voi sitä paitsi muodostaa kannan ja vaihtoehto ovat, että tasa-arvo joko on tai ei ole. Sehän on tavallaan niin kuin aika mieletön asetelma, että kyseessä on jonkunlainen niin kuin mielipiteellinen näkemys, joka sitten niin joko on olemassa tai ei ole olemassa, ja vaihtoehdot on niin kuin nämä kaksi. Että mistä johtuu sekin, että vaikka asiasta näin kauhean pitkään on puhuttu ja laajasti tietoa on, niin miksi julkisessa keskustelussa edelleen esiintyy tämän tyyppisiä ajatusrakenteita? Ja jos näin on, niin mitä sille voi tehdä? Että miten sekin asia päätyisi ikään kuin vähän niin kuin oikeampaan kategoriaan, koska jos sitten ajatellaan väärillä käsitteillä, niin silloinhan se vie harhaan ajatuksia. Ole hyvä. Minäpä kysyn sen kysymyksen, mikä olisi ehkä tuossa ovella ruvennut sitten harjoittamaan, kun en kysynyt. Nyt kysymys sitten vielä tästä strategiasta tai tästä esityksestä, joka tässä oli, jonka Leena tuossa esitteli. Miten sen kanssa nyt sitten jatketaan? Että se on kuitenkin aika iso asia ja se on tässä vähän niin kuin viimeisen päivän viimeisenä asiana, niin miten se jatkuu? Ja onko se sitten, ymmärsinkö mä oikein Reeta, että se tapahtui sen Innokylän kautta sitten se koordinointi? Vai mikä oli se sun ehdotus? Jos voit tarkentaa sen vielä. Jos mä referoin sitä keskustelua niin kuin mä sen kuulin siellä strategiatyöpajassa vielä. Varmaan niin kuin sellainen kristallisoiduin ajatus siitä monipolvisesta keskustelusta, mikä mulle jäi mieleen, oli Eeva Rajanvaaran tekemä kolmijaottelu siitä, että mitä oikeastaan meidän pitäisi ehkä ajatella olevamme tekemässä, kun me tehdään sitä tasa-arvoyhteistyöstrategiaa, ja voitte olla siis tästä hyvin eri mieltä. Nyt on paikka sille keskustelulle. Yksi on se niin kuin tavoitetaso, jossa me puhutaan siitä, mistä me ollaan tosi monta kertaa puhuttu, että onko meillä julkilausuttu ja selvästi ilmastuja tasa-arvotavoitteita. Mikä on tämä meidän työn päämäärä? Miten esimerkiksi kuntien tasa-arvotyötä tekevä toimihenkilö siellä arvioi, että teenkö mä oikealla tavalla tätä tasa-arvotyötä? Mihin suuntaan mä oon menossa? Mikä lisää tasa-arvoa, mikä vähentää tasa-arvoa? Ja mitä sillä tasa-arvoa tarkoitetaan? Siihen liittyy taas käsitekeskustelu myös. Se on niin kuin se yksi taso. Toinen taso on sitten ihan ne konkreettiset toimenpiteet vaikka niin kuin, ja työkalut sen työn tekemiseen. Ja niistäkin meillä on varmaan paljon kehitettävää. Meillä on valtavirtaistamisen työkaluja, niitä on kehitetty sekä kuntakontekstiin ehkä vähän vähemmän tai ehkä ne ei ole saanut niin paljon julkisuutta ja painoarvoa. Meillä on peruskirjat kyllä ja kaikenlaisia muita hankkeissa tuotettuja työkaluja. Ministeriöissä tehty paljon, mutta se on vain yksi esimerkki siitä, että meillä on jotain, mutta onko niissä jotain hiomista? Voidaanko me jotenkin uudella ja paremmalla tavalla niin käsitellä ja jakaa sitä viestiä siitä, että mikä se tasa-arvotyö on, niin mitkä ne on ne, jolla sitä parhaiden kokemuksen mukaan viedään vaikka eteenpäin. Ja siinä on myös niitä viestinnällisiä haasteita. Auta Eeva, mikä on kolmas? Ja kolmas on sitten tämä kysymys tästä niin kuin ajankohtaisista kysymyksistä, joista nyt sote nousi eniten esiin, mutta joka on ehkä laajempi kysymys siitä, että miten me pystytään niin kuin nopeasti vaikuttamaan isoihin yhteiskunnallisiin prosesseihin ja muutoksiin. Sote on yksi. Toinen on tämä kysymys esimerkiksi just maahanmuutto- ja kotouttamispolitiikasta tällä hetkellä varmaan muutenkin tosi isoja. Eli miten suvaus tai laajemmin ylipäätään se, että saadaan tasa-arvoinen lukumainen keskustelu. Se oli se kolmas. Ja sitten tähän täydennyksenä se, mitä me luvattiin tasa-arvokeskus Minnan puolelta, että jos tämmöiseen yhteistyöhön ja strategiatyöhön nyt tässä innostutaan, niin me voitaisiin yrittää ehdottaa, että seuraavien tasa-arvopäivien yksi keskeinen teema sen lisäksi, että siellä on varmasti muitakin teemoja, olisi se semmoinen päämäärä- ja tavoitekeskustelu, joka on jotenkin hyvä käydä isolla foorumilla, isolla porukalla ja lähteä sitten työstämään sitä pidemmälle, koska se on varmaan semmoinen, mikä voi viedä vuoden tai 10 vuotta. Niin, ehkä sille on tarve sen keskustelun käynnistämiselle. Ja sitten toinen, mitä me voidaan tehdä, niin me voidaan fasilitoida sitä työtä
niiden työkalujen muodossa, eli vaikka jos halutaan tehdä sinne kehittämisympäristö innokylään jonkinlainen työkalupakki tai verstas tai mikä ikinä onkaan, jos halutaan vaikka kuntien valtavirtaistamistyötä kehittää, niin siellä voisi jotain toimintamalleja laatia. Mutta se vaatii, että siinä on jotain muita toimijoita ikään kuin vetämässä, mutta me tarjotaan se foorumi ja voidaan auttaa siinä eteenpäin. Ja myös foorumeita sille, niin kuin tämä on nyt tämä sote-suvauksen käsittely mahdollisimman hyvin niin, että jaetaan se oma ja olemassa oleva tieto ja havainnot siitä, vaikka siitä konkreettisesta suvaustekstistä, mikä siitä esityksestä, luonnoksesta löytyy, niin siellä ihan hyvän kautta ja kaikki pääsee sinne laittamaan sitten inputtia. Että niin me ollaan huomattu, että täällä on tämmöinen, jolla voi olla hirveän iso vaikutus tältä kannalta, että oletteko muut huomannut aina matkaa lausuntoon, tästä hyvä. Kiitos. Ja nyt on tuolta kaksi puheenvuoropyyntöä tuolla päin ja sitten on kolmas ja neljäs. Eli ole hyvä. No, oikeastaan tämä edellinen puheenvuoro oli esimerkki siitä, mistä voin puhua. Eli se, että helposti tämmöinen moninaisuus jargon, tämmöinen vaikea käsitteistö heijastuu myös niihin. Se on tietysti ok tämmöisessä tilanteessa, missä kaikki tietää, että puhutaan, mutta se heijastuu myös ulostuloihin, mitä erilaiset tasa-arvotoimijat kansalaisille tekee. Ja kansalaisten näkökulmasta se on niinku semmoista, ettei saa siitä mitään niinku käsin kosketeltavaa kiinni. Ja se voisi aiheuttaa sen, että varsinkin kun otetaan huomioon tämmöinen nykyinen yhteiskunnan kireen ilmapiiriin, niin pikkuhiljaa sitten tasa-arvopolitiikan uskottavuus menee ja siitä myötä pitkältä tämmöinen rahoitus. Niinku ulostulemista on paljon selkeämpiä, että mitä tämä tämmöinen niinku tasa-arvo käytännössä tarkoittaa. Et jos kansalaiset puhuu niinku strategioista ja fasiliteeteista ja muista, niin se on niinku vaikuttaa sitä, että niinku rahaa tuttua. Kiitoksia ja annatko sinun takana olevalle sen. Mä olen Hämeretarttisti, hyvää. Tämä on tämän juontajan erittäin hyvän kysymyksen. Tämmöinen kommentti vai vastaus puheenvuoro. Ensinnäkin mä kiitän työryhmä kolmea. Oli valinnut hyvää työskennellä, niin oli arvioinut tutkimustieto, miten sitä hyödynnetään, millä menetelmillä, mitä tutkitaan. Ja siellä tuli juuri näitä näkökulmia, että on hienot lauselmat, organisaatiolla tasa-arvosta ja yhdenvertaisuudesta, no ei niin sinne välity välttämättä sinne kuniportaisiin. Ja myöskin voi olla piilo asenteita, jotka ohjaa sitä organisaatiota. Nämäkin olisi hyvä kartoittaa se lähtötilanne, kun lähdetään eri organisaatioissa tekemään lakisääteistä yhdenvertaisuutta saanko suunnitelmaa. No, me semmoisia sinne keskustelimme sitten aivan upea systeemi Lönkafe, niin kiersimme eri ryhmiä ja aina sitten sieltä lisäilimme toinen toistemme tekeleisiin ja tällaista ajattelimme esimerkiksi, että nykytilanteen kartoitus siinä organisaatiossa, sitten mitä voimme tehdä paremmin, muutostoimenpiteet ja vaikutusten arviointi ja johto mukaan osallistavalla menetelmällä. Osallistava menetelmä on niin tämän ajan pop-sana, se on niin Helsingin kaupungillakin on tämmöinen osallistamismalli digitalisaation myötä, niin tapahtuu tämmöinen toisenlainen päätöksenteko, että se tulee teknisemmäksi tieto, päätös ja muutos. Tämä on tämä digitalisaation muutostoimenpiteet, se voi olla tässä mukana. Tässä ilmeni myös, että on tämmöinen linnallisähköinen työkalu tähän tulossa työryhmän jäsenin toimesta. Tällainen myöskin viestintä, että selkokielinen viestintä, niin kuin edelleen puhuja sanoi, niin että käsitteet on ymmärrettäviä. Mennään ja sitten myöskin tämä viestintä myöskin niin, että huippuajatus kaikessa tässä oli se, että jos se on tärkeää, se tasa-arvo, niin tehdään siitä tärkeää, tehdään siitä osa organisaation laatu työtä. Se on tärkeää. Sitten tulee meidänkin asia tärkeäksi. Ja valtavirtaista, miten avulla sitten niin me voidaan saada verkottumalla tuolla sosiaalisessa mediassa muualla, niin joukkopainetta, niin tämä on ylitykseni, niin voi olla aivan maski ja näin me päästään eteenpäin. Oliko tästä kenties jotain? Kiitoksia. En tarkoita samaa kuin
aikaisempi puhuja, mutta puhun kuitenkin murteesta. Eli silloin kun puhutaan Sitraa tai DMää, niin se on kieli, jonka tutkijat osaavat, ja se tulee englannista, kun on se taustakin. Mutta ei se kyllä demokraattisessa vuorovaikutuksessa ole kieli, jolla ihmiset tuntevat olonsa mukavaksi, kun ne ymmärtävät kaiken, mitä sanotaan. Et siinä mielessä kyllä tietenkin se tutkija ja toimija kontekstissa äkkiä se kieli muuttuu siksi samaksi rahan kieleksi, jolla se määräraha sitten irtoaa. No tässä meillä ei ole ongelmaa, että tasa-arvon tekemiseen Suomessa on niin vähän budjetissa varoja, että itse asiassa haluaisin tietää, että paljonko niitä rahoja on. Tätä kysyttiin jo Oslossa 22. Tarja Haloselta. Ja silloin verrattiin pohjoismaisia varoja. Ja mä vertaisin mielelläni nytkin sitä. Että siis oikeasti naisten oikeuksien sopimuksen toteuttamiseen Suomessa ei ole kovin paljon määrärahoja. Ja mä lähtisin siitä, että meillä on tämmöinen kansainvälinen velvoite. Eli ajattelisin, että olisi hyvä, jos seuraavassa kokouksessa puhuttaisiin enemmän kielestä, esimerkiksi Mila Engelbergin väitöskirjan pohjalta, ja ylipäänsä niin, että mukaan tulee myös tämmöinen kulttuurinen ymmärrys, että tasa-arvohan on aika usein tekstissä negatiivisella esimerkillä varusti, joko kirjoittajan tai kuulijan kannalta. Se ei ole mitenkään välttämättä positiivinen Suomessa. Feministi on tietysti aina negatiivinen, mutta ja rauha saattaa olla negatiivinen tilankin. Ja tämä usein helpottuu tämä keskustelu, jos siihen saa jonkunkin kansainvälisen ulottuvuuden. Jos ollaan nyt lähellä ulkomaita seuraavallakin kerralla, ensin on aika kaukana ulkomaista, mutta mä aloitan, että seuraava kokoontumispaikka on lähempänä ulkomaita, niin eikö kannattaisi ottaa mukaan myös tähän lievä kansainvälinen elämäntyö, vaikka suomea puhuvia muista maista. Ja niitä on paljon, ja niillä on myös kokemuksia tästä samasta asiasta. Ja tämän ajattelin tämä seuraava eksoottinen kokoutuspaikka pääseekin aiheeksemme kohta, mutta nyt sitten on Suomi. Tässä on tullut hyvin päivien aikana esiin se, että nyt olisi kyllä se paikka vaikuttaa sitten tähän soteen maakuntauudistukseen nimenomaan nyt tässä vaiheessa, kun ne valmisteluvaiheet siellä työryhmät ja kaikki mahdolliset siellä kokoontuu, niin nyt on aika iskeä. Ja tässä on kehkeytynyt sellainen ajatus, että iskekää me esimerkiksi sillä tavalla, että kutsutaan tänne nämä, kun nyt ehkä THL-näkökulmasta ehkä enemmän nyt vielä tästä sotesta, mutta muutenkin voidaan miettiä. Mutta kutsutaan nämä muutosjohtajat, jotka nyt meillä on 18 maakuntaa ja siellä on nämä muutosjohtajat valmisteluryhmät olemassa, niin tänne keskustelemaan yhtä aikaa siitä ihmisen asiasta. Eli nyt me puhutaan niistä makrorakenteista tosi paljon, mutta mitä tapahtuu tasa-arvokysymyksissä, yhdenvertaisuuskysymyksissä, asiakkaan ja asukkaan asemassa? Että me ollaan aika lailla paljon nyt sitä viettänyt, että laki velvoittaa aika monenlaiseen jatkossa, jos nyt tällaisena on toteutunut tämä, mitä nyt on näissä esityksissä. Ja siellä on esimerkiksi tästä osallisuudesta tosi paljon hyvää asiaa, miten se toimeenpannaan oikeasti sitten niissä muotoutuvissa rakenteissa. Niin, me voitaisiin tässä yhteistuumin muutaman toimijatahon kesken tehdä tällainen tempaus, mutta me tarvitaan siihen kyllä aika laaja sitten tämmöinen pohjustus, että me oikeasti saadaan ne muutosjohtajat tänne, koska täällä tuli jossain vaiheessa aika hyvä puheenvuoro siitä, että ketä täältä puuttuu, niin täältähän puuttuu nämä henkilöt, jotka valmistelevat näitä asioita, niin koitetaan saada ne nyt jollain keinolla tänne. Ensin tänne pitää on ihan pakko saada, tai varsinkin kaikki ne, joilla on sitä rahaa. Kiitos perheillä naisjärjestöjen keskusliitosta. On ollut erinomaisen mielenkiintoiset ja hyvin järjestetyt päivät. Kiitos kaikille valmistelleille. Lähinnä jäin miettimään tätä strategiaprosessia, ja tämä kuulostaa minusta, mitä ehdotit, niin
erinomaiselta, että teemakohtaisesti aika vaikeina, että aika monipuolisia asioita yhdessä käydä läpi niitä ja ehkä tavata päättäjiä ja näin, että lähinnä jäin miettimään, että kun meistä aika moni tekee pienissä organisaatioissa tai oli eläkkeellä tai miten vapaa-päivillä täällä, että ehkä on vaikea irrottautua semmoisen raskaaseen strategiaprosessiin. Ja me tavataan aika paljon eri yhteyksissä, esimerkiksi täällä Minnan piirissä ja Tanen piirissä jo nykyisissä organisaatioissa, että, ja se on oikein mielekästä hyvin mielellään tehdä yhteistyötä, mutta se on raskaat, kun se sitten voi olla vaikea toteuttaa. Näille tasa-arvopäiville, niin näillähän laadittiin tämmöinen Safe Space-ohjeistus. Ja en ole muutenkaan kuullut Suomessa aiemmin tilaisuudesta, jossa näin olisi ollut. Ja ajattelen, että tämä tietyllä tavalla tämä koko nämä päivät ja ehkä myös valmistelu, niin tämä on tietynlainen tämmöinen oma laboratoriumansa, missä voisi tarkastella, miten täällä on sitten osattu toimia sen ohjeistuksen mukaan, joka täällä on päätetty näiden päivien pitämiselle antaa. Ja olen antanut itseni ymmärtää, että joillakin ainakin on ollut vähän toivomisen varaa niin kuin sen suhteen, miten asiat on menneet. Ja toivonkin, että järjestäjät pyytäisivät palautetta meiltä kävijöiltä. Ja jos ei nyt tänään vielä mitään kerro tässä, mitä on kantautunut, niin, niin sitten vaikka ensi vuonna tälleen yhteenvetävästi, mitä täällä tänäkin vuonna oli, niin jotain asioita nostettu edelliseltä vuodelta esille. Tässä on konkreettinen kysymys palautteesta, eli eikö niin, että palautetta kovaan? Tulee kysely varmaankin sähköposteihin. Ja nyt sitten ollaan melkein viimeisissä sanoissa, eli ole hyvä. Joo, mä haluaisin, että täällä on puhuttu tästä kielestä ja diskurssista, siitä millä lailla puhumme, niin halusin sanoa, että itse olen tasa-arvotyön ammattilainen, käyn kymmenissä seminaareissa joka vuosi. Ja tämä on ainoa paikka, missä mä voin keskustella mun oman työn kehittämisestä muiden tasa-arvon ammattilaisten kanssa. Ja sillä lailla me silloin viime vuonna, kun tätä perustettiin, niin silloin me puhuttiin alussa tasa-arvoasian neuvottelupäivistä, jopa jossain vaiheessa me puhutaan tasa-arvopäivistä. Ja se on semmoinen niin kuin arvokas hyvä, ja uskon, että se kehittää meidän työtä, jota tehdään pistemäisesti aika pienessä puolella, jos on sitten kansalaisjärjestön puolella. Ja mun mielestä meidän ei pidä luopua siitä. Että jos me halutaan tavoitella niin kuin laajempaa yleisöä ja puhua niin kuin yleisemmällä tasolla ja niin kuin helpommalla kielellä kuin meidän alan omilla termeillä, niin sitten me voidaan ikään kuin lohkoa niiden päivien ohjelmasta joku osuus ikään kuin tämmöisen laajemman yleisön osuudeksi ja joku osuus ammattilaisten osuudeksi. Mutta se, että me luopuisimme kokonaan tästä meidän niin kuin ammattilaisdiskurssista, jolla tämä on se ainutlaatuinen paikka, niin sitä ei ole hyvä. Hyvä. Nyt on aika moni saanut sanottua kaikenlaista niin, että ei naulakolla harmita. Ja viimeiset minuutit me uhraamme tulevaisuudelle. Ensi vuosi nimittäin tulee tosi pian. Ja seuraaviin tasa-arvopäiviinkin on yllättävästi aikaa vain vuosi. Onko Heimo Keränen täällä? Mä arvasinkin, että sä oot siinä. Terve. Hei. Hyvä. Odotetaanpa vähän, että se virkoaa, se uuden virkoaa yhdessä sekunnissa sitten. No, sinä olet vihreä. No niin, arvoisa puheenjohtaja, tohtori ja hyvät kuulijat. Eli tervehdys Kainuusta. Tuutte varmaan yllättymään, minkälainen maakuntaleita sieltä löytyy vuoden päästä. Minä olen Keräsi Heimo, aluekehitysjohtaja Kainuun liitosta ja vastaan siellä tämmöistä ohjelmatyöstä ja hankkeiden rahoittamisesta. Ja on aika paljon erilaisia ESR-hankkeita myös ollut rahoittamassa, tukemassa, seuraamassa. Ja se, että mikä mua täällä askarruttaa, on tämä strategiatyö. Me kerran Kainuussa laskettiin, että meidän työtä ohjaa 70 erilaista strategiaa. Ja taas täällä ollaan yhtä uutta rakentamassa, hyvä niin, ja mä uskon, että se on tärkeää työtä, mutta se, että miten se tehdään, miten se prosessi saadaan semmoiseksi, että siihen osallistutaan ja se strategiatyö muuttaa niin kuin katsantokantoja ja näkemystä. Eli tavallaan tämän tyyppisiä ajatuksia mulla tästä herää. Eli toinen on sitten tämä tavallaan, joka varmaan tämä paikan muuttaminen, että käytte välillä tuolla maakunnassa
niin tarkoittaa sitä, että tulee toisenlainen näkökulma tähän alueeseen ja alueelliseen tasa-arvoon. Eli en tiedä, miten moni teistä on käynyt Kainuussa tai tuntee Kainuuta. Kaikki, jotka tuntee Kainuuta. No niin, hyvin. Eli meillähän on siellä 8 kuntaa, 75 000 asukasta. Me ollaan aika ketterä maakunta ja me on kokeiltu jo tätä maakuntahallintoa. Eli meillä oli 8 vuotta kokeilu ja meillä on aika hyvät kokemukset siitä, että mitä tämä uusi maakuntahallinto tuo tullessaan. Ja meillä tuo tavallaan Marle on täällä meillä asiantuntijana sitten tuossa kuvailee. Voisi Marle tulla muutaman sanan sanomaan siitä sisältöpuolesta, mitä me olemme miettineet. Hyvä, että olette siis miettineet kaikkea näin hyvissä ajoin, että se on hyvä. Heimo esitti tämän kysymyksen äsken. Tämähän on sitten kuitenkin niin kuin tämä tasa-arvopäiviä suunnitteleva työryhmä, joka sitten suunnittelee sitä sisältöä, että mä katson Reettaan tässä vaiheessa ja siihen muuhun työryhmään. Mutta että voin sen sanoa, että olen tosi iloinen siitä, että Kainuun liitto on lähtenyt mukaan tähän ja on halukas olla mukana ihan viranomaispuolelta sitten tukemassa tätä tasa-arvotyötä, mitä me on Kainuussa tehty, mutta myös yhteistyössä järjestämään sitten näitä tasa-arvopäiviä. Että tervetuloa Kainuuseen. Ihan semmoinen vinkki vaan, että sinne on ihan yhtä pitkä matka kuin meillä on tänne. Joo, kiitoksia ja tervetuloa.